Kuka on Piik? No, nimi on Henrik Vainio ja 22-vuotias opiskelija ja nykyisin asustellaan Tampereella. Ootko pelannut aina pelkästään konsolilla vai myös PC:llä? No, PC:llä on jotain hiukan vähän, mutta kyllä se niinku konsolipelaaminen, että 7-vuotiaana ensimmäisen konsolin saanut ja siitä se on niinku lähtenyt ja hidastumista ei ole ollut. Mikä on ensimmäinen peli ollut, mitä sä oot pelannut kilpailullisesti konsolilla? No, mulla on myös tämmöinen niinku Socom. Se on, tai Game Battles on niinku sen ympärille tai alun perin niinku tehty ja siitä se on niinku lähtenyt. Et ehkä se ei niinku enää nykystandardien mukaan niin kilpailullinen, mutta silloin se oli se juttu, mitä pelattiin. Suurin saavutus omalla uralla? Ehdottomasti tänne LHSM-säihin pääsy. Et on jotain pienempää tuossa takavuosina, mitä niinku silloin on ajatellut, että on hyvä saavutus, mutta kyllä tämä niinku ehdottomasti se ykkönen. Mitä mieltä olet tämänhetkisestä joukkueesta? No, musta tuntuu, että meillä on paljon niinku potentiaalia vielä piilossa ja toivottavasti me pystytään käyttämään sitä hyödystöä Samsessa nyt. Oletko uskonut, että tämä bootcamp niin on auttanut vähän saamaan joukkueen yhtenäistä henkeä paremmaksi? No joo, mun mielestä kun käydään niinku kaupassa ja tehdään ruokaa tai sitten hengataan vaan tässä muuten, vaikka yleensä se on vaan sitä pelaamista tuota tai sitä omaa ruutua, mutta kuitenkin. Kyllä se auttaa. Haluaisitko, että tämmöisiä olisi enemmänkin? No kyllä se olisi, että se on jo vaikea nää Xboxilla tulla tänne, mutta on tää niinku kiva kokemus. Matkatte kohta Losiin, niin ketkä luulette olevat suurimmat vastustajat teidän groupissa? Meillä on lohkossa yksi saksalainen, sit Team Envias ja sitten yksi australialainen, itse asiassa australialainen regionaalista tämä ykkösjoukkue. Mä luulen, että se tulee olemaan se meidän vastustaja, mikä pitää voittaa, jos me halutaan jatkoa. Saksalaiset meidän pitäisi pystyä, mutta katsotaan, Aussit on se ykkösvastustaja mulle. Jos voitatte Call of Duty Championshipit, niin mitäs ostaisit voittorahoille? Jotain pientä ehkä itselle, mutta kyllä mä luulen, että suurin osa meistä tulevaisuutta varten, että joskus sit ostaa jotain, tekee isompaa investointia, mutta en mä usko, että näin nuori vielä tulee tehty mitään. Haluaisitko siinä kohti niin jo periaatteessa vaihtaa ammattilaiseksi, eli voisit kutsua itseäsi ammattilaispelaajaksi? No, mä en usko, että mä lähtisin tähän tuolle, että kyllä mä koittaisin koulun saada loppuun ja sitä kautta katsoa, että mihin elämä menee. Jos maailmaan tulisi zombi-invaasio, kenet joukkueelaiset haluaisit taistella pariksi? No, tää on paha. Puolet mä niinku kuitenkin kallistuisin tuon Joonakseen, koska me ollaan tunnettu toisemmin kuin kaikista kauviten tästä porukasta. Mä luulen, että niinku se olisi meille kaikista parhaiten, että tultaisiin toimeen. Mistä sosiaalisesta mediasta sut saakin? Eli parhaiten saa Twitteristä @pagd_.